Moikka! Mä oon kuullut tässä nyt paljon juttuja somessa tuossa kaarteesta, jarruttamisesta. Tommi käynnisti kavan alakerrassa, niin mulla täällä ihan sydän läpättää, kun mä kuuntelen tota ääntä. Vitsi. Mä teen siis tosiaan minikurssin moottoripyöräilystä. Se on täysin ilmainen, siinä on 3 osaa. Ja siinä tokassa osassa mä kumoon tällaisia vanhoja uskomuksia moottoripyöräilystä, niin kuin esimerkiksi sen, että otan kantaa niihin uskomuksiin. Ja yksi niistä on siis se, että voiko kallistunutta moottoripyörää jarruttaa. Ja nyt sitten mä oon saanut siitä pikkasen palautetta, että no mutta kun eihän sitä nyt, ja sehän ei pysy kallellaan, jos sitä jarruttaa ja bla bla bla. Joten tämä video nyt sitten käsittelee aihetta moottoripyörällä kaarteessa jarruttaminen ja kallistuneena jarruttaminen. Okei. Aloitetaan nyt siitä, että todellakin, niin kuin mä siinä minikurssilla sanon, niin fysiikan laithan on samat. Joo. Ja nyt kun mietitään sitä, että meillä on moottoripyörän rengas, joka on siis kallellaan ja se moottoripyörä on kallellaan siellä kaarteessa, niin on totta, että se pyörä kaatuu herkemmin. Eli se kitka murtuu herkemmin siinä jarrutuksessa ja se pyörä kaatuu herkemmin kuin silloin, että se on suorassa se pyörä. Mutta tämähän ei suinkaan tarkoita sitä, että sitä ei voisi ollenkaan jarruttaa sitä rengasta ja sitä moottoripyörää, jos se on kallellaan. Eli kyllä sitä jarruttaa voi, mutta ei niin tehokkaasti samalla tavalla kuin pystyy jarruttamaan pystyasennossa. Ja nyt mitä merkitystä ja mikä tässä on tärkeää, niin on se, että jos motoristi ajattelee asiaa niin, että minä en voi kallellaan jarruttaa ollenkaan moottoripyörällä, niin siitä seuraa tällaisia ilmiöitä, kuten että ajetaan vaikka ramppeja. Niin hidastuskaistalla lyödään liinat totaalisen kiinni ja sen jälkeen ajetaan sinne kaarteeseen. Ja nyt kun me mietitään sit takana tulevaa autoilijaa, niin hänhän ei todellakaan voi tietää sitä, että se motoristi on sitä mieltä, että se ei voi jarruttaa siinä kaarteessa, vaikka se on se risteys siellä jossakin sen mutkan jälkeen. Ja siitähän luonnollisesti tulee sitten sille motoristille peränajovaara. Ja tosissaan sitten taas toinen asia on se, että nyt jos se motoristi jarruttaa vaikka siellä rampissa sillä tavalla, että se jarruttaa pyörä pystyssä, sitten se kallistaa. Sitten se nostaa pyörän pystyyn ja sitten se taas kallistaa. Niin se pyörähän tekee ihan hirveätä heiluriliikettä. Mutta jotta sillä pyörällä pystyy turvallisesti kaarteessa jarruttamaan, tämä ei ole siis mikään ratakuljettajan tai jonkun hipo-taitavan kuljettajan taito, ei suinkaan, vaan se vaatii vaan tietynlaisia asioita ymmärtää ja harjoitella sen katukuski. Mutta taitohan on erittäin tärkeä. Ja nyt kun me puhutaan sit niistä jarrutuksista, niin puhutaan jarruttamisesta ja sitten puhutaan hätäjarruttamisesta. Eli täystehojarrutuksesta. Minimijarrutusmatkasta, mihin kyseisellä nopeudella päätyy. Ne on 2 eri asiaa. Eli ei voi sanoa, että moottoripyörää ei voi kallistuneena jarruttaa, koska sehän on ihan huuhaata. Jos katsotaan MotoGP-kavereita, niin ne jarruttaa siellä mutkassa pyörä kallellaan 200 km tunnissa vauhdista pois. Eikä niillä nyt siihen hirveän pitkä matka mene. Joo, on eri asia kuin katumotoristilla, mutta nyt jos me mietitään sitä totuutta. Ja mä itse ajattelen motoristina niin, että jos joku muu pystyy tekemään jotakin ja minä en pysty, niin mä en vaan osaa. Ja mulla on silloin parannettavaa. Tässä on sellainen asia, mitä mä suosittelen, että kaikki motoristit pikkasen miettii. Koska ihan oikeasti se, että tuntee sen pyörän rajat ja oman taitojensa rajat ja sen, että harjoittelee esimerkiksi sitä pyörän hallintaa siellä kaarteessa, niin se on tärkeä juttu. Ja nyt kaarteeseen siis ne muutamat tärkeät jutut, mitkä pitää ottaa huomioon.
Kaarreajon perustekniikka. Miten sitä pyörää siellä kaarteessa ajetaan? Meillä on puhuttu 20 vuotta nyt työntöohjauksesta. Se on termi, jota mä henkilökohtaisesti suoraan sanoen vähän inhoan. Koska jos minä ajattelen, että minä työnnän asiaa, niin silloinhan kun mä työnnän asiaa, mä ojennan mun käden, eiks niin? Nyt mä työnnän tällä kädellä sinne teitä kameraan kohti. No mitä tapahtuu, jos minä ajattelen moottoripyörällä työntäväni tällä oikealla kädellä? Niin minä ojennan tämän minun oikean kyynärpään. Ja nyt jos mä olen kallistamassa sitä pyörää tonne oikealle, niin lopputulos on se, että mä kallistan pyörää ja sitten mä itse oikeenen tänne väärään suuntaan. Eli tulee sellainen efekti, että pyörä kallistuu näin ja kuski kallistuu näin. Ja nyt jos me mietitään tätä tilannetta, että meidän pitäisi kallistunutta pyörää jarruttaa, niin tästähän tulee nyt se, että ei pysty tekemään ja pyörä nousee pystyyn ja muuta. Ei se pyörä nouse pystyyn, kun sitä jarrutetaan kaarteessa, mutta totta kai, kun pyörivä kappale, joka on kallellaan, hidastaa sitä pyörivää liikettä, niin se pyrkii pystyyn pään. Ja tässä on nyt 2 eri asiaa taas. Nouseeko se väkisin pystyyn vai pyrkiikö se pystyyn? Nyt jos sitä pyörää ohjataan siellä kaarteessa niin, että pyörä on kallellaan näin ja kuski näin, niin tässä on huomattavasti haastavampaa nyt pitää se pyörän kallistuskulma niin, että se jatkaa sitä kaarretta pitkin sen jarrutuksen aikana, eli sen nopeuden hidastuessa. Jos taas se huomaa myös, että silloin sen pyörän pitää olla niin kuin enemmän kallellaan. Verrattuna siihen, että se motoristi ohjaa sitä pyörää siellä kaarteessa niin, että hän itse kallistuu kaarteen suuntaan. Silloin sen pyörän ei tarvitse olla niin kallellaan. Eli silloin myös sitä pyörää pystyy enemmän jarruttamaan. Sulla on niin kuin paremmat mahdollisuudet käyttää enemmän jarrutehoa siihen, niin kuin, että se ei kaadu niin helposti. Ja tässä tyylissä sulla on vielä varaa kallistaa lisää. Ja sä pystyt helpommin pitämään sen pyörän kallistuneena myös jarrutuksen aikana. Eli kun sä työntöohjaat pyörää, niin ei suinkaan niin, että tää kyynärpää oikeenee ja sinä kennotat tänne toiseen suuntaan, vaan niin, että sinä työnnät sitä pyörää ja menet itse sinne kallistuksen suuntaan. Se sun kyynärpää painuu maata kohti. Eli huomaa ero. Työntöohjaus. Työntöohjaus. Jos teet näin, niin kyllä pyörää pystyy yllättävän paljon jarruttamaan kallistuneena. Mutta edelleen, ihan kuten pystyasennossakin, niin et sä voi vetää liinoja kiinni summanmutikassa moottoripyörällä ja olla sellainen, että vuhuu, se kaatuu. Se kaatuu, jos sä niin teet. Mutta nämä 2 tällaista olennaista asiaa siitä kaarteessa jarruttamisesta pitää siis pitää mielessä. No, mitä muuta sitten sellaisen hyvän kaarreajoon kannattaa ottaa huomioon, mistä aina puhutaan, on ne ajolinjat. Mä en hirveän paljon halua puhua ajolinjaista siitä syystä, että niistä on tehty sellainen, voisiko sanoa, ehkä jopa hiukan niin kuin kaupallinen asia, mihin käytetään hirvittävästi aikaa ja energiaa. Mutta tosiasiassa se, että kyllä hyvällä kaarreajolinjalla me parannetaan paljon meidän näkymistä, me saadaan enemmän tilaa meidän käyttöön ja me nähdään itse pidemmälle. Mutta se, että mutka-ajaminen ei ole pelkkiä ajolinjoja, ei suinkaan. Eli mä tosiaan piirsin nyt vähän kaarreajolinjaa paperille. Eli kun sulla on mutkatie, niin se ideahan menee siis sillä tavalla, että sä ikään kuin vähän loivennat sitä kaarretta täältä. Lähet keskiviivan vierestä silloin, kun sä kallistat niin kuin oikealle pyörää ja viet sen pyörän sinne sisäreunaan vasta, kun sä näet, että siellä ei ole soraa tai muuta. Silloinhan, jos nyt mietitään sitä kaarteessa jarruttamista, niin taas meidän tarvii vähemmän kallistaa pyörää, kun me käytetään koko kaistaa, niin silloin meillä on enemmän tilaa siellä tiellä käyttää.
Mutta nyt taas, jos me mietitään niitä potentiaalisia jarrutuspaikkoja, missä niitä normaaleja jarrutuksia pitää tehdä, vaikka nyt niitä ramppeja, niin rampeissahan sitten taas on tärkeämpää sijoittua sillä tavalla, että meillä ei ole vaaraa, että takaa tulee joku meidän vierelle. Eli se on sitten taas niin kuin ehkä suurempi riski siellä. Ja tosissaan kun mietitään noita kaarreajolinjoja ja mietitään sitä, että miten olennaisia ne on, niin taas voi hakea sieltä radalta tähän sellaista hyvää vertailupohjaa. Eli jos me mietitään vaikka noita MotoGP-kavereita ja katsellaan niiden ajolinjoja, niin aika kovaa ne pääsee erilaisilla ajolinjoilla. Et ehkä se ajolinja ei ole se olennaisin asia tässä kaarreajossa ratkaistavana. Toivottavasti tästä briefistä oli sulle paljon ajatuksia. Kommentoi tähän alle, mitä sulla heräsi aiheesta mieleen. Palataan taas. Moikka!